namaste. Motopalai Nepalisi kansu. Hallo, namaste. Tänään opetetaan teille nepaliksi numeroksi. Ek, 1, dui, 2, tin, 3, char, 4, paas, 5, saat, 6, so, 6, saad, 7, aad, 8, no, 9, dos. 10. Dhanyavad. Dandibat. Kiitos. Hallo, namaste. Hello, namaste. Mo Romi Chetriho. Minä olen Romi Chetri. Mo Helsinki Bossu. Minä asun Helsingissä. Mo no Vorsa Voi. Olen 9-vuotias. Tai olen 9 vuotta. Dandibat Veri Betamla. Kiitos, moi moi. Nada. Hallo, namaste. Topalai Kostasaar. Moi. Mitä kuuluu? Molei tiksa oni topailai. Ihan hyvä. Entä sinulle? Topailai betella kusilageo. Hauska tavata. Veri Betamla Dandibat. Näkemiin. Kiitos, moi moi. Hallo, namaste. Mo Timlai Maja Gorsu. Minä rakastan sinua. Molei Nepal Monporsa. Tykkään Nepalista. Veri Betamla Dhanyavad. Dandibat. Kiitos, moi moi. Nähdään.